Tällä videolla tarkastellaan päällikeompelua eli applikointia liimaharson avulla. Applikointi on käsityömenetelmä, jossa jokin kuvio, kuten esimerkiksi tässä tämä P, ommellaan kiinni pohjakankaaseen tai valmiiseen tuotteeseen. Applikoinnin avulla voit esimerkiksi koristella tai korjata tuotteita. Applikointiin liimaharson avulla tarvitset luonnollisesti liimaharsoa, sakset, silitysraudan ja ompelukone. Aloitetaan jäljentämällä tai piirtämällä haluttu kuvio peilikuvana liimaharson paperipuolelle. Tämä liimaharson paperipuoli on vähän sileämpi ja tämä liimapuoli vähän karheampi. Pienet ja monimutkaiset kuviot on vaikeampi leikata ja ommella, ja siksi me ollaankin valittu tällainen aika yksinkertainen kuvio. Jäljennetään se siis tähän paperille. Käytä liimaharsoa säästeliästi. Tämän silitettävän paperin tulee olla vain hieman applikoitavaa kuviota suurempi. Seuraavaksi me silitetään tämä liimaharso tänne kuviokankaan nurjalle puolelle. Ja nimenomaan niin päin, että tämä paperipuoli osuu tänne silitysrautaan. Tämä liimaharson liima aktivoituu aika nopeasti. Voidaan kuitenkin vielä tarkistaa, että kuvio on kiinni siinä kankaassa. Seuraavaksi me leikataan tämä kuvio tästä kankaasta irti noita piirrettyjä ääriviivoja pitkin. Ja irrotetaan tämä liimaharson paperi. Sitten me silitetään tämä meidän leikattu kuvio tähän pohjakankaaseen. Laitetaan tämä liimapuoli kangasta vasten ja silitetään. Tarkistetaan, että liima on aktivoitunut. Ennen ompelun aloittamista säädetään ompelukone siksakille, jonka leveys on 3-4. Siksakin leveys säätyy näistä napeista. Säädetään myös tikin pituusarvoon 1-2 näistä napeista. Ommellaan seuraavaksi tuon kuvion ääriviivoja pitkin. Ompelukoneen neula kannattaa jättää alas näissä käännöksissä. Ja tältä näyttää applikoitu kuvio. Muokkaamalla näitä tikin asetuksia voit halutessasi kokeilla erilaisia tapoja tämän kuvion kiinnittämiseksi.